Tervetuloa True Crime podcast-sarjan ensimmäiseen jaksoon. Me olemme Hevoskuiskaaja ja V65 ja yhdessä me muodostamme yhtyeen nimeltä Horse Attack Squad, joka tunnetaan myös lyhyemmin HAS. Mutta tämä podcast ei ala ennen kuin korkeimmalta taholta on pyydetty lupa. Kiitos Ylihevonen. Aiheeseen. Ensimmäisen True Crime podcast-jaksomme aihe on uunituore single, joka on itse asiassa yhtyeemme Horse Attack Squadin tekemä. Levyyhtyeemme Overdogin julkaisema kappale nimeltä Joku vikana. Hevoskuiskaaja, onko joku vikana? Ei, kaikki on aivan loistavasti. Kappale kertoo aivan täysin muiden vioista. Sehän on hyvin mielenkiintoinen kulma kappaleen kirjoittamiseen ja hyvin helppo meidän tapauksessamme, kun puhumme muista ihmisistä. Kyllä, en näe peilissä vikaa, paitsi jos peilissä on likaa. Elämä aulis, kun naama kaunis. Niin, joku vikana. Oletko kuunnellut? Kyllä, kuuntelen kappaletta jatkuvasti. Se on yksi lempicrime-kappaleistani maailmassa. Muistan, kun aloitimme tekemään kappaletta. Muistan sen oikein hyvin. Muistatko? Muistan. Kappaleen syntyprosessin ajatushautomoonhan liittyy tarina. Niin liittyy. Minä muistan kyseisen tarinankin. Muistatko? Muistan. Tarinahan synnyttää monia muistoja. Pellon keskellä kasvaneesta jättikatajasta. Kyllä. Kyseisen katajan alla. Ja jotain tekemistä asiaan oli myös salamalla. Vettä tuli kaatamalla. Ja yhtäkkiä puu makasi maan kamaralla. Mies sen alla. Kukas muu? Kaunis loppu. Tuli myrsky, miehelle hoppu. Mutta sitten kiehui kattilassa pottu. Nakkinaolo on keitossa tottu. Puu kaatoi sähkölinjan, meni proppu. Kappaleeseen liittyy tarina. Loppui yhden miehen narina, kun oli puun välissä maan kamaran parina. Tunnettiin joskus nimellä Jari ja Na. Ki. N. Sanoin itselleni V65, avaa Fruity Loops. Avaa Fruity Loops ja aseta temmoksi 140. Onnittelut loistavasta tempovalinnasta. Kun tempo oli asetettu Fruity Loopsiin, mietin, että nyt on tehtävä rummut. Valitsin rumpuäänet. Jonka jälkeen aloin leikkimään rytmillä. Mutta huomasin, että rytmissä, biitissä on yksi snare liikaa. Sen jälkeen muutin sitä. Mietin, rumpujen päälle sopisi basso, jonka jälkeen
Sävelsin basso melodian rumpujen päälle. Sitten mietin, että sopisiko biittiin viulu. Ei, se ei sopisi. Rupesi jo soimaan ruokalan kello, jolloin päähäni napsahti. Tähän pitää tulla sello. Kyllä, se oli loistava valinta, sillä viulunsoittajahan oli jo kutsuttu valmiiksi katolle, mutta hän putosi katolta. Kyllä, kuoppa oli syvä, mutta sello oli hyvä. Joku viisas joskus ilmaisi, olinko se itse asiassa, taisin olla minä. Reikä otsassa on kuin tyhjyys rinnassa. Kappaleen tarina, mies ja jätti kataja, kuin risteys, johon kaksi autoa ajaa kovalla vauhdilla ja törmäävät kuitenkin niin, että toinen auto jatkaa vahingoittumattomana matkaa. Hevoskuiskaaja, symboloiko reikä otsassa jonkin asian puuttumista, tyhjyyttä? Kyllä, syvää tyhjyyttä, jota me kaikki ajoittain koemme. Projisoimmeko ympäröivän maailman odotuksia ja tuskaa yrittämällä täyttää reikiä, vai teemmekö me niitä reikiä välittämättä niiden täyttämisestä? Mieleeni heräsi kysymys noista kahdesta toisiinsa törmänneistä autoista. Olitko sinä siinä autossa, joka jatkoi matkaansa? Ja oliko se toinen auto mahdollisesti Datsun? Mikä on kappaleemme syvempi merkitys? Kappaleessa mainitaan monta kertaa otsassa oleva reikä. Hevoskuiskaaja, mitä tämä sinun mielestäsi kertoo? Mikä tämä reikä otsassa on? Ja miksi se reikä on otsassa? Se on puunoksan aiheuttama reikä. Tai se voi olla tyhjiö sinun sisälläsi, jota yrität täyttää. Mutta voidaan joka tapauksessa sanoa, että tuo oksa täytti jonkin tyhjien. Ainakin se täytti tyhjiön maailmassa, jossa ei vielä ollut tarpeeksi loistavia crime-kappaleita. Josta päästäänkin aika sujuvasti kappaleemme lyriikoiden sisälle. Mies, jolla on otsassa reikä. Eikö niin? Kyllä. Ei ollut ensimmäinen mies, joka tuli talleillemme. Ja valitettavasti ei todennäköisesti viimeinenkään. Ei ollut ensimmäinen mies, jonka otsassa oli reikä. Eikä viimeinenkään. Mutta mitä itse lähdin miettimään lyriikoissani aloittaessani kirjoittamaan kappaletta, oli se, että loppu oli kaunis. Mehän emme heti nostaneet miestä puun alta. Joten saimme tarinaan käänteen. Muistan, kuinka joulusaunassa mietin miestä ja muistelin hetken aikaa, että olkoon mies puun alla rauhassa. Mutta kuten lyriikoissa mainitsen, sitten mietin lihalientä kauhassa ja ruokalappua varsani kaulassa. Ja tämän jälkeen oli aivan päivän selvää, että haimme miehen pois puun alta. Ja niin teimmekin, muistatko? Muistan sen päivän kuin eilisen. Muistan itsekin, sillä
Sinä päivänä joudumme tilaamaan korjauksen traktoriimme. Muistan, kuinka soitin sinulle, että voitko tulla korjaamaan männän. Mutta et juuri sillä hetkellä kerennyt, koska olit nostamassa kanssani puuta miehen päältä ja vetämässä miestä puun alta pois. Kun mies oli pois puun alta, olimmekin jo lähellä pääsiäistä. Ja tämä antoi mahdollisuuden hyödyntää lyrikoissa miehen, sanotaanko, enkorea. Ja tuona pääsiäisenä saimme ehkä eniten paperikääreisiä karkkeja koskaan. Itse asiassa miehen vika oli se, kun hammaslääkärimaksumme kasvoivat. Joo. Hevoskuiskaaja, kertoisitko siinä kappaleemme omasta lyriikkaosuudestasi? Mikä innoitti sinua kirjoittamaan tekstin juuri sellaisena kuin se on, ja miten teit sen? Muistan, kun saunan jälkeen olin lähdössä postiin hakemaan tämän kokoisia kuulalaakereita, jota olin edellisessä haastattelussamme pyytänyt ihmisiä lähettämään meille. Ja niitä tulikin 75 000 kappaletta. Matkalla postiin aloin miettimään puun alle jäänyttä miestä. Kuka mies oli? Emme tienneet sitä, joten aloin kehittelemään miehelle taustatarinaa ja pohtimaan tyhjiötä yleisellä tasolla. Verseni alkoikin kasaantua siinä matkalla pääni sisällä. Aloin miettimään usein käymäämme keskustelua huipulla tuulee teemasta. Ja yleisesti suomiräppäreitä, jotka aina kertovat siitä, kuinka heidän ainoa tavoitteensa lapsesta asti on ollut tulla tähdeksi tähtien paikalle ja julkiseksi henkilöiksi. Ovat tehneet kaiken kovan työn sen eteen. Ja heti kun heistä tulee julkisia henkilöitä, he ovat antamassa jokaiselle medialle haastattelua, missä he kertovat, kuinka kamalaa on olla julkinen henkilö. En ymmärrä sitä, koska omalla huipullani ei tuule lainkaan. Itse edelleen joka päivä nautin näiden rap-kappaleiden tekemisestä ja niiden esittämisestä. Mietin, että miksi sinä räppäät, jos räppääminen tuo sinulle noin paljon ongelmia. Sinustakin olisi voinut tulla ihan hyvä taksikuski tai putkimies, mutta nyt olet vain huono räppäri, jolla on kaiken lisäksi valtavasti ongelmia. Miksi olet tähdännyt koko elämäsi asioihin, jotka tekevät sinut onnettomaksi ja tyhjäksi? Sitten tulin studiolle ja istahdin juuri tähän kyseiseen tuoliin. Mitä teit ensimmäisenä, kun tulit studiolle? Höristin korviani ja kuuntelin tekemääsi loistavaa biittiä. Missä teit sen? Tässä kyseisessä tuolissa. Raahasin mukanani kuulalaakereita ja maailman tuskaa. Saanko kysyä, kumpi painoi enemmän, laakerit vai tuskasi? Laakerit eivät painaneet juuri mitään. Mutta tuskani hälveni, sillä tiesin pääseväni räppäämään. Nautitko räppäämisestä? Nautin joka päivä. Huippuni on täysin tuuleton. Istahdin tähän ja aloin kirjoittamaan. 5 minuutin päästä kävelin mikrofonin luo ja räppäsin. Ja huipputeemaa jatkaen versestäni tuli huippu. Sen kuulee lopputuloksesta. Kyllä, puun alle jäänyt mies sai tarinan
jota hänellä ei ollut, joka todennäköisesti oli mielenkiintoisempi tarina kuin hänen oma tarinansa olisi ollut. Me tykkäämme tehdä tavallisille ihmisille näitä palveluksia. Me tykkäämme sanoittaa ja kertoa ihmisistä asioita, jotka mairittelevat heitä ja jotka antavat heille hyviä eväitä elämän jälkeiseen aikaan.